Se vaan on sillä lailla, että tässäkin maassa sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kavereilta kysellä, kun vaan viittii vähänkin tsiikata ympärilleen. Kaiken maailman törpötkin ne luulee olevansa vaikka mitä, mut ei ne oo ku hemmetimoisia sössöjä vaan. On sitä ollut ennenkin nuijasotia tässä maassa, mut olispa taas nuijalla töitä, ja hyvä olis saada muijallekin töitä. Itsessä ei oo niin väliä juu. Tässä maassa on niin huonot liksat, että nälkä on aina vieraanamme. Mut eipä onneksi jano päässyt vielä yllättämään. On sitä tässä yksi ja toinenkin sentäs jotakin nähnyt. Voi olla, että vielä käydään ulkomaillakin. Ettei sitä nyt tarvitse ihan tulla silmille hyppimään.